Ja sotarummut pauhaamaan, Goblin tässä taas. Tällä kertaa edessä on vähän erilainen peli, nimittäin Town of Salem. Ja... Joo. Mulla on seurana täällä kaksi kaveria, eli Zed ja Petri. Sanokaa moi. Hello. Moi. Jep. Eli Town of Salem on tämmönen peli, missä sulle randomisti arvotaan rooli. Ja on... No tietotapa kolme joukkuetta. Voiko neutraaleja askea joukkueeksi? Nää on oma joukkueensa. Yksinään. Nää on yksinäinen joukkue. On kolme joukkuetta, joista kahden tehtävänä on vähän niinku tappaa porukkaa, eli mafian ja neutraalien. Ja sitten on Town, jonka tehtävänä on selvittää, että mitä pahikset on. Ja tasapuolisuuden nimissä me ei tiedetä kukaan kukakin, että tästä tulee mahdollisimman mielenkiintoinen matsi. No. Nukutteko te yönnä yli vai mitä te teette yöllä? No itse tässä ajattelin maalata hyvin selkäpiitä värisyttäviä kuvia omassa studiossani. Minulla on ihan päätyynyssä, ei tässä mitään hätiä. Okei, eli ihan niusangen normaali ilta kaikille. Kyllä. Voi sitä Ramgan. Bodyguard kuoli, eli toinen joka kuoli on todennäköisesti joko mafia tai neutral killing. Eli toinen blokaattiin ekana yönä, ellei kyseessä ole werewolf tai arsonista. Kysymys kuuluu, oliko James Russell kuoleman arvoinen? Nimenomaan, se on ekana yönä vähän vaikee. Bodyguardin ei välttämättä kannata ekana yönä suojella ketään, koska se ei tiedä, että ketä suojelee ja miksi. Tän oikein kyllä sen suhteen, että se tavallaan niinku suodattuu. Kyllähän niinku sheriffi pääsee bodyguardin läpi, mutta mafioso ei pääse. Nimenomaan, ei sitten mitään haittaa. Minkä takia kaikilla on näin hämmästyttävän pitkiä nimiä tässä pelissä? I like Tater's Precious. Tämän yön vietän kriipisti stalkaten naapuriani ikkunasta. Aavistuksen verran huolestuttavaa. Toi on ehkä niinku munkin mielestä huolestuttavaa. Ei tossa kriipissä maalauksessa tai missään tämmössä makabressa mitään, mutta... Se, että sä kurkit naapurisi ikkunasta sisään. No, toi tuli tommonen.
mitäpä tuolle. Joo, eli siis mitä mahdollisuuksia nyt on? Mafia asu tuohon tai sitten joku roll-pulkkas? Joo, koska jailissa ne ei ollut. Niin, onko on mahdollista, mutta se olisi aika epätodennäköistä, koska bodyguard oli town protective. Jep, ja kaiken lisäksi doktor niinku myöntäisi aika avoimesti, että se on suojellut jotain, kun tämän kimppuun on hyökätty. Eihän sitä ole patsattu, sehän näkee sen. Huomatkaa, että meillä on myös yksi random town. Se voi olla doktor. Totta. Mafialla näyttää olevan ongelmia. Katta, niin son of a chipmunk. Tätä on muuten varmaan Arsonista. Ei puhu mitään. Hei hei, se on vampyyri. Etteikö te näe noita sen hampaita? Mulla on vähän se fiilis, että Cotton saattaa... Ei, mitä se onkin vampyyri. Saattaa mitä? Okei, se on hiljaa, ei mitään. Mä ajattelin, että se mahdollisesti on blackmailattu. Kai toikin on taktiikka. Ei toi oo taktiikka, se on ihan vaan afkissa. Town of Salemissa on tosiaan vähän tämmönen ikävämpi ongelma, että afkaajia tässä pelissä on aika paljon. Se kuitenkin on major. Rummut. Hetkinen, mutta sanoin, että se tuli mafiana. Mitä? Eihän se riffi. Se näkee SK:n ja mafia, mutta ei arsoa. Ei vaan seriffi. Niin, siis seriffi ei enää arsoa. Okei, kinda toi oli hyvä, mut mä epäilen, että Cotton Master oli ihan oikeasti blackmailattu. Apua. Tämä peli on mielenkiintoinen. Kyllä. Bernie ja Bernie Sanders.
Molemmat päätteli, että tässä on jotain hämärää. Ei, mutta tiedätkö, mä transporter kusi homman. Voi ei. Voi ei. Voi ei. Oh. Se oli se riffi. Eikö sä nähnyt Death Notea? Joo. Eli mafia ja Vigi hyökkäs sen kimppuun. Toi kumman Death Note toi oli? Mä en sano yhtään mitään muuta kuin että saatana. Minä oon murhaaja. Sä oot joka tapauksessa murhaaja, mutta kysymys kuuluu, onko se Vigilant vai mafia? Saat heittää noppaa. Mikä D? Alkaa ottaa tätä kysymys pois kontekstista. Oh-oh, Petri on mafia, mä tiesin tän. Oh shit. Oh. Transporter on semmonen rooli, että siitä yleensä enemmän haittaa kuin hyötyä. Ei nyt joskus se voittaa matseja, mutta kun sen pitää osata käyttää skillejä oikein. Niin, se toimii randomisti, niin se ei yleensä tuo hirveästi hyvää. Hetkone! Mä siis olin Vigilante. Mä tein itsemurhan, koska... No, mä ammuin Towniin. Mut transportattiin, eli... Tappoinko mä joku toisen vai? Ei, sä tapoit itses mut. Se on aika siisti, kun se menis vaan. Transporter käyttää sua Infinity-aseena. Okei, eli sait Sarah Good. Oletko hyvä? Actually, I'm more like chaotic evil. Mitä? Oota. Toi on hauska näet. No, toi oli hyvä. Meillä on nyt ongelma. Täällä on niinku 2-3 mafiaa, joissa on Petri ja... Oota. Eli mafian pitää tappaa vielä 2, niin ne pääsee niskan päälle. Mahdollisesti 3. Mistä mä laskin tonne, sen mä tiedän. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tyyppiä hengissä. Mafiaa enintään 3, eli mafian pitää isästä tappaa vielä aika paljon. Se ei oo ikinä hyvä asia, kun ihmiset random lynchaa. No sen takia aina pitää aloittaa niistä henkilöistä, jotka ehdottaa random lynchia. Jotenkin outoa, että yleensä niinku random lynch vote kantaa tosi nopeasti, mutta toi Anne Frankenstein reagoi noin hitaasti. Aika hidas peli. Ihan niinku joku ei haluais äänestää sitä hautaan. Mielenkiintoista. Mulla on tunne, että sä oot vielä elossa. Goblin. Mä olen vielä elossa, Petri. Sun nimiä ei missään tapauksessa voi päätellä, et ei, yksikään näistä ei vaikuta millään tavalla sulta. Multa, eikö? Siis ei tietenkään.
Hetkinen, onko tästä kuuluisaa Z-sarkasmia? Mä oon huono siinä, eikö vaan? Ei, et sä nyt oo niin huono. Mulla pikemminkin leikkas hiljaa. Okei, hitaasti. Ei, et sä voi olla toi, jota mä epäilen, kun sulla ei oo tuolta skinia. Häh? Voi ei! Ah, se oli Taylor! Hyvää yötä ja huomenta vaan! Voi ei, toi on kauhea olla sillä niinku... Who's going to be next? Jotenkin anna ton yhden nimi on I'm Wet Visit Me ja niinku se ei oo kuollu vieläkään. Toinen sheriffi. Toinen hetkinen. Se on itseasiassa mahdollista. On. Siis kun Taylor kuoli mafialle, mafia ei toimi niin, että jos Taylor vangitsee mafian, että se kuolee sillä. Toi ei todista yhtään mitään. Ja kaiken lisäksi Chocolate Milk on varmaan niinku se syy, minkä takia meillä sitten niinku toi... Seriffi ammuttiin, kun se metsästi arsonisti. Se on hieman ehkä aloitteleva rekka-autokuski. Apua. Puh. Kukaan ei kuollut. Täh? Hetkinen. Tasa peli. Joke me, daddy. Järjellä on 2 mafiaa hyvässä tilanteessa. Ja joku neutraali. Pitäis olla jotain toimintaa kai. Tää on strategia, että afkaa näemme. Mä oon varma siitä. Äänestäkää jotakuta. Ei, mä tein suuren virheen. Mä oon tarkkaillut tässä kuvioita, mä tiedän ketkä kuuluu mafiaan. Mitä tiedät, hyvä ystäväni? Miksei? Mä en halua kertoa, koska mä en halua, että näette mut tuhkana. Mä tiedän! Eikö toi aika selvä? Mut sulla on kyllä ovella toi liikki. Nyt mä tiedän, kuka se oli. Jep. Oh! Okei, toi oli pelottavaa. Toi on tosi pelottavaa. Okei.
I think I made a grave error. Mutta jos toinen noista on mafiaa, niin mä oon kuollut. Mikä tää arso juttu, että ne kumpikin pysyy koko ajan hiljaa? Hetkinen, mut toinen arso oli toinen eni. Eli mafia on kaksi jäljellä. Eli mun teoria saattaa pitää yhä paikkaansa. Mutta kun Motown on aika afkissa. Tää on kauheaa! Täällä on kaksi mafiaa ja Exe tai Jester. Transporter. Vihdoin se teki jotain hyödyllistä. Tosin mafian olisi pitänyt tajuta toi, että humania suojellaan ton jälkeen. Aika ovellaan kyllä, että mafia tappaa omansa. Ei ku mitä? Anteeksi. Ei se olekaan mafia. Anteeksi. Mitä? Ei! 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 Petri, sä oot shiftain. Mä tiedän. Ei tarvitse varmistaa sitä, koska mä tiedän. Suolasta. Ei kun niin, täällä on kaksi mafiaa jäljellä, Burne on toinen mafia, eikä... Voi ihan penis. Suolaista. Tuo on suolainen. Moran Town is suck my... Ding dong. Oh. Tässä on hyvä matsi, jos ihmiset ei olisi ollut ihan näin paljon afkissa. From my perspective. Tää oli ihan hyvä matsi. Voi saakeli. No. We shall see. Hyvää huomenta vain. Huomenta! Kappasta mä en oo kuollut tänä aamuna! Aavistuksen verran. Ikävää. Niin, siis mafian olisi pitänyt tässä tilanteessa tajuta, että jos ne hyökkää humaniin, niin ne tappaa oman jäsenensä. Ja mä en totta kai kertonut tätä strategiaa jo aiemmin. Nyt vaan pitää saada tuo I'm Wet takaisin afkista. Hetkinen, mitä toi voi olla mafioso ja Black Godfather? Hetkinen. Godfather on jäljellä. Mm.
14 on pakko olla sauni. Miksi? Miksi? Mikä vet on? Sä oot pakko olla tauniin. Mä voin kertoa, että Bernie kerkäs blackmailaa sen, niin sä et saa siltä vastausta muutenkaan. Mutta minkä takia se äänesti humania? Onks se ihan... hyvä? Älä kansella sitä vouttia! Miksi? Tois voinu olla! Hanuri. Mikä rooli enää on jäljellä? Se on niinku evil, killing on menny, evil, eikö neutral? Se on tauni. Ei se voi olla mitään muuta kuin tauni. Se on vaan tosi, tosi tyhmä. Mä uskoisin, että se oli tän meidän Bernie Sandersin, tän blackmailer, joku kaveri, koska vähän vaikutti siltä, että ne on jonkinlaisessa allianssissa keskenänsä. Tää on tosi syvältä, kun ihmisillä on tämmösen niinku off-game-liittoumia. Mm. Ei se varsinaisesti mua harmita, mutta... valitan. Tää? Et oo tosissaan, sä älä sanoo, että... älä sanoo, että mä luin oikein ton. Mitä? I was trying to show I was banned. By spamming. 10 by spam voting in, no? 10 I could have vote because I spammed. Sä nyt vaan valitettavasti. Mitä väliä sillä on, että se on blackmailattu siinä tilanteessa, kun se on äänestävässä kilti vai inno? Ei siinä vaiheessa enää näytä niinku spammimällä, että hei mä oon blackmailattu. Se oli todennäköisesti. Okei, okay, sä ansaitsit ton voiton, sä ansaitsit ton ihan oikeasti. Mä pelaan mun vastustajia. Sä pelaat sun vastustajia nimenomaan. Joo. Mutta tosiaan, tällainen oli tämä matsi, Join the Goblin Army ynnä muuta, jos näytte videosta. Näkyy tulevaisuudessa